Tervetuloa seuraamaan esittelyä Investekin teknisistä analyyseistä. Investec tekee tutkimusta behavioristisesta taloustieteestä ja teknisestä osakemarkkina-analyysistä. Tutkimuksemme tulokset näkyvät osakeanalyyseissämme ja lisäksi ne julkaistaan useissa raporteissamme. Seuraavaksi esittelen teknisen analyysin 4 pääelementtiä. Trendit, tuki- ja vastustasot, muodostelmat sekä volyymi. Löydät lisätietoa näistä kirjastamme Technical Stock Analysis. Trendit näyttävät osakekurssin hintakehityksen suunnan ja nopeuden. Luokittelemme trendit nouseviin ja laskeviin trendeihin. Yleinen suositus on ostaa osakkeita, joilla on nouseva trendi. Huomaa kuitenkin, että trendit saattavat poiketa toisistaan lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Suosittelemme sinua mukauttamaan trendit tietylle ajanjaksolle saadaksesi oikeanlaisen kuvan tilanteesta. Investec auttaa sinua havaitsemaan oikeat trendit osakemarkkinoilla. Tuki ja vastus. Tuki ja vastus määrittävät tasoja, joilla osakekurssin odotetaan muuttavan kehitystään päinvastaiseen suuntaan. Tuki ja vastus perustuvat aiempiin huippu- ja pohjalukemiin, korkeisiin volyymeihin sekä pyöristettyihin lukuihin erityisesti nousevassa kurssissa. Pääsääntöisesti kannattaa ostaa osakkeita, jotka lähestyvät tukitasoa, ja myydä niitä, jotka lähestyvät vastustasoa. Investec auttaa sinua paikantamalla automaattisesti tuki- sekä vastustasoja. Muodostelmat kertovat sijoittajien käyttäytymisestä osakemarkkinoilla tietyllä ajanjaksolla ja antavat siten suoria osto- ja myyntisignaaleja sekä oletettavia tavoitehintoja. Muodostelman korkeus osoittaa tavoitehinnan, joka on nähtävissä nuolien avulla. Punainen nuoli merkitsee myynti ja vihreä ostosignaalia. Kuvassa on esimerkki ostosignaalista sekä myyntisignaalista suorakulmiokuviossa. Ja tässä näkyy tyypillinen myyntisignaali pää- ja hartiat muodostelmassa. Ostosignaali päinvastaisessa pää- ja hartiat kuviossa. Ja ostosignaali tuplapohjakuviossa. Investec tunnistaa automaattisesti tärkeitä kurssimuodostelmia ja auttaa löytämään vahvat ostosignaalit osakemarkkinoilla. Kaupankäyntivolyymi osoittaa sijoittajien kiinnostuksen tiettyä osaketta kohtaan. Volyymin heilahtelu on tärkeä, mutta usein aliarvioitu kriteeri teknisessä analyysissä. Investec mittaa tätä muun muassa tarkastelemalla volyymitasapainoa. Hyödynnä volyymitasapainon-näyttöä kaavion oikeassa alakulmassa nähdäksesi, onko kaupankäyntivolyymin kehitys positiivista vai negatiivista. Toivomme tämän esittelyn antaneen kattavan kuvan trendeistä, tuki- ja vastustasoista, muodostelmista sekä volyymista ja lisäksi mahdollisuuksistasi hyödyntää Investecin teknisiä analyysejä päivittäin. Lisätietoa teknisestä analyysistä ja Investecin analyysityökaluista löydät osoitteesta www.investec.com.